kamaa. Ei, sulla vaan vähän moro. Sulla on vähän, koska sä oot hosters. No mä sen takia. Katsotaan, miten mulla menee? Tulki on aika paljon. Hei, haloo. Selfie time. Ui. Yeah. Meni muuten aika lujaa. Vois pistää tän seinän paskaks. Älä muhu osu. Älä lyö mua. Nyt tulee. Ei mennä. Kuka sitä kuvas? Minä. Onks toi Weepsteri? Okei. Okay. Kato. Mä menen tätä seinää pitki. Mä hyppään halasteen 360. Näet sä mut nytte? Joo. Okei. Okay. Mä hyppään tästä alas. Oota. Tää saattaa aika hyvältä. Venä, mä käyn oikein ruokaa, niin pystyn sprinttämään. Ai joo, tässä meni kaksi seinää rikki. Ai saatana! Tää toi ääni on ihan kauhea.